Moikka, tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin tehdä tämmösen tatskatagin. Nää oli joskus YouTubessa tosi suosittuja. Niistä mä päätin, että jos mäkin teen tämmösen. En tiedä kiinnostaako, mutta ehkä jotkut haluaa tietää jotain, niin puhutaan tänään näistä. Eli lähdetään ekasta kysymyksestä. Ootko ottanut tatskaa ulkomailla ja missä maassa? Mä oon ottanut vaan yhden tatskan ulkomailla, Bulgariassa, semmonen palmutatska mun jalassa. Mä laitan näistä kuvia tähän ruudulle, niin näette millaisia tatskoja. Mut joo, se on ainut minkä oon ottanut Sunny Beachille. Mä en piti ottaa mun kaverin kanssa semmoset kaveritatskat, mut sit se ei halunnutkaan. Niin mulla on nyt semmonen palmu siinä. Kuka tatska-artisti on tatoinut eniten sulla? Varmaan Tei, se on toi Tattoo Shop tuolla Kampissa. Hän on tehnyt aika paljon mun töitä. Mä oon aina silleen, että mä haluan tämmösen ja sit mä oon laitan sille viestiin ja sitten varataan aika. Ja sitten ensimmäinen tatska, no ihan eka oli tää mun sydän, joka on tässä mun sormessa. Se on tämmönen pieni. Otin tän vaan sen takia, kun yhdellä YouTubettajalla aikoinaan oli samanlainen. Niin sit päätin, että mäkin haluan tämmösen. Et jos mulla on pitkä hihanne päällä, niin tää on ainut mikä näkyy sitten. Mikä tatska sattu eniten? Varmaan tästä, kun mennään niin kuin tänne, tavallaan kaikki mikä menee luun päälle, niin luun päältä. Onko tulossa lisää tatskoja? On tulossa lisää tatskoja, haluan lisää tatskoja. Ja ainakin tai haluan täyttää tämän mun koko käden tähän, niin kuin, ketä nyt on tähän asti haluan täyttää, että ois. Ja monta tatskaa sulla on? En ole laskenut, mutta niitä on aika monta. Olisiko joku 10 tai 8? Jotain sitä luokkaa. Tai sen verran on. Miten reagoit, jos joku haluaa nähdä tatskat? Miten reagoit, jos joku haluaa nähdä tatskat? Ihan hyvin reagoin positiivisesti. Reagoin näitä mielelläni ja kerro, jos näistä on jotain. Eniten tietenkin tulee tästä veitsestä, niin miksi sulla on joku veitsi tossa ja semmoista. Mutta en oo saanut kyllä kauheasti mitään kommentteja kerran. Ehkä jossain lentokoneessa, kun silloin mulla oli vaan tää sydän, niin joku vanha pariskunta oli mulle silleen, että oot sä ollut vankilassa paljon ihan silleen, anteeksi? En oo ollut, että mistä päättelit? Sitten se on vaan tämmönen sydän tossa. Sitten mä olin ihan silleen, okei, okay, no joo. Mutta en oo ollut. Se oli vaan todella random silleen. Jos mä olisinkin ollut, niin miksi mä ottaisin sydämen? No. Se on tätä ehkä vähän vanhempaa sukupolvea. Mikä on sun lempparitatska? No niitä on aika monta. Tykkään kaikista. Toki on tää mun veitsi. Mikä on sitten tää tyttö. Sitten no, tää Vintagen kamera on kiva. Sitten no täällä on mun entisen lapsuuden kissan nimi. Mulla on ruusuja tässä ja sitten tykkään tietenkin mun pikkumyytatskasta. Se on sepä. Onko tatskoilla tarkoitus? No, suurimmaksi osaksi ei oo. tää on vaikka mä tykkään tiikereistä ja tää on, mä tykkään kauhuelokuvista ja tää tykkään palokuvata. Ja sitten ainut on just se, minkä äsken sanoin, että mun entisen kissan nimi on tässä mun kyljessä, niin se on niinku merkitsevä. Tää muuten mun tatskoilla ei oo sinänsä mitään merkitystä, että jos mä tykkään, mä poran ajan ja otan sen. Mutta onko sulla tatskoja? Kerro tossa kommenteissa. Mitä mieltä oot tatskoista? Ootko lisää tatskoja? Siinä on vähän aina ongelma, että kun otat yhden, niin sit niitä haluaa lisää. Mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Muista tykätä tästä, muista tilaa mun kanava. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!